sota voisi syttyä keskellä kaunista kesää. Oli kauheaa, kun Helsinkiä pommitettiin, enkä voinut tehdä mitään. Viime pyhänä annoin Lotta-lupauksen. Täällä ollaan hengenvaarassa, jos ei Lotta sattu sitä tietämään. Mutta ei teikäläistä ole pakko olla täällä. Meillä se on vähän toinen asia. Kuolleita ja haavoittuneita tuodaan aina vain enemmän. Tottuukohan tähän ikinä? Haluan kotiin täältä. Saatahan minä vaikka ruvetakin. Mitä sä oikein mietit? Lotat eivät tartu aseisiin. Meillä ei ole enää miehiä. Siitä riemu verraton, ilo autuu. Ensimmäistä kertaa mietin, että kuinkahan meidän käy.